Otetaan tämmöinen sukupolvi kuiluvälinen kappale sitten seuraavaksi. Siitä, miten poika ei tullut isänsä. Mutta elämä on näyttänyt, että toisin kävi. Niinkö siinä kävi sitten loppujen? Mungolle soittokenkä. Soittokenkä, ettei mene käsipaskaksi. Joo. Ainoa tamburin soittaja maailmassa, joka tarvii soittokenkä. Joo. Se on valmiita. Tuo äskeinen peli. Ei poika isänsä tullut. Okei. Kaikki hyvin, kuten on.